Moikka! Tällä videolla puhutaan olomuodon muutoksista. Olomuodothan oli nämä tutut kiinteä, neste ja kaasu. Ja tarkastellaanhan taas tällaista koordinaatistoa, missä meillä x-akselilla on aineeseen siirtynyt lämpöenergia ja y-akselilla aineen lämpötila. Me jo edellisellä videolla opittiin se, että kun aineeseen siirretään lämpöenergiaa, eli sitä lämmitetään, niin me saadaan tuon näköinen käppyrä tähän koordinaatistoon aikaiseksi. Ja tästä käppyrästä me pystytään nyt lukemaan se, että aineen lämpötila muuttuu ainoastaan silloin, kun olomuoto ei muutu. Eli kun me ollaan tuolla sulamispisteen ja kiehumispisteen kohdilla, eli noiden olomuotojen rajoilla, niin silloin aineen lämpötila pysyy vakiona niin kauan, kunnes se olomuodon muutos on täysin tapahtunut. Ja näissä vinoissa kohdissa, eli yhden olomuodon sisällä kappaletta ainetta lämmitettäessä me pystytään laskemaan se tarvittavan lämpöenergian määrä tuolla Q on cm delta T yhtälöllä. Ja tuossa yhtälössä tosiaan Q on se aineeseen siirtynyt lämpöenergia, C on sen aineen ominaislämpökapasiteetti, M massa ja delta T lämpötilan muutos. No sitten taas noissa kohdissa, missä meidän käyrä kulkee vaakasuorasti, eli tapahtuu se olomuodon muutos, niin lämpötilahan ei tosiaan muutu. Eli me ei pystytäkään sitten tuota samaa käyrää enää, ei samaa käyrää kuin samaa yhtälöä enää soveltamaan. Ja olomuodon muutokseen tarvittava lämpöenergia me pystytään laskemaan, jos me tiedetään aineelle tollainen taulukkoarvo, jota merkataan noissa yhtälöissä S tai R, ja sitten me tiedetään, että paljon meillä sitä ainetta on, eli massa on tiedossa. S ja R kutsutaan ominaissulamislämmöksi ja ominaishöyrystymislämmöksi. Ja käytännössä ne tarkoittaa siis sitä, että kuinka paljon energiaa me tarvitaan 1 kilogramman sulattamiseen tai höyrystämiseen. Ominaissulamislämmön ja ominaishöyrystymislämmön yksikkö on sama, eli joulea per kilogramma. Ja nämä on taas tosiaan aineelle ominaisia arvoja, ihan niin kuin vaikka tuo ominaislämpökapasiteetti, ja niitä löytyy taulukkokirjoista. Tässä kun puhutaan olomuodon muutoksista, niin jotenkinhan meidän täytyy sitä ainetta aina lämmittää tai jäähdyttää. Tyypillisesti se tapahtuu esimerkiksi jollakin sähkölaitteella, jolla on tietty teho, joka voidaan yleensä lukea siitä sähkölaitteen arvokilvestä. Ja nyt on tärkeää muistaa, että tehohan tarkoitti aikayksikössä siirtynyttä energiaa. Eli sillä on tuollainen yhtälö, kun P on Q jaettuna delta T:llä, eli energia jaettuna ajanmuutoksella. Ja tuosta yhtälöstä me saadaan sitten ratkaistua se laitteen siirtämä lämpöenergia, eli Q, joka on siis teho kertaa käytetty aika.